Tervetuloa koputusohjelmaan. Mukava, kun vietät kanssamme tämän puolituntisen. Tämänkertainen vieraani tulee Tampereelta, Lauri Juhansson. Tervetuloa, Lauri. Kiitos. Mm. minä tiedän, että sä oot aika lailla tunnettu mies tässä maassa, kristillisissäkin piireissä ja muissakin piireissä. Mutta kerro mulle vähän sun lapsuuden kodista, minkälaisen arvomaailman sä sait kotoa? No joo, mä en ihan sitä alle kouluikää tai sillä oikein muistakaan, että, että, ne varhaisimmat muistot jotain sitä aikaa, kun mä menin ekalle luokalle 72 syksyllä. Ja, ja tota, mun isä eli Hannu Anteroni, niin hän oli vähän semmoinen ehkä vetäytyvä semmoinen, että ei oikein mitään neuvoja ei tullut, mutta sitten hän dokas paljon, että aina viikonloput oli humalassa ja näin sitten tuli väkivaltaa, että mutsi sai selkää, minä sain selkää ja poliisit vieraili sitten aina kotona, hänet veti putkaa ja näin. Että ei oikein sitä isältä tullut sitä miehen mallia eikä mitään semmoista, että mä 13-vuotiaana sitten läksin jo pois kotoa ja... Mm. Et valitettavasti tuota se miehen malli ja semmoinen tuli sieltä kadulta ja torelta näiltä laitapuolen kulkijoilta, linnanjätkiltä sun muilta. Ja... Niinhän mustakin tuli sitten ensin taparikollinen ja myöhemmin sitten ammattirikollinen. Mm -hmm. no, saitko sä minkäänlaista hengellistä kasvatusta? No joo, mä tota, itse asiassa mun äiti oli uskovainen ihminen, niin kuin mun isovanhemmat tuolta Pialavedeltä Pohjois-Savosta, missä mä olin mummolassa aina kesät koulusta, oli vapaata, niin kävin mä siellä pyhäkoulua ja sunnuntaisin kuunneltiin radiohartautta. Ja se oli sellainen jännä, että en oikein ymmärtänyt, missä mennään, mutta vaistosin, että tässä on nyt jotain suurempaa. Ja tuli ihan kuusi vuotta laulettua Pialaveden kirkossa suvivirttäkin, että vaikka en koskaan mikään laulumies on ollut, mutta sen mä kyllä muistan. Ja kyllä se siellä kylvettiin se siemen, mikä sitten puhkesi kukkaan tuossa reilu 15 vuotta sitten. se hmm. rippikoulun? No valitettavasti sekin meni mönkään, kun kesken rippikoulun poliisi haki mut tuonne pidätystiloihin Lovisaa ja Lapierolle mä sitä käydä. Ja Mä oon kaikki mun koulut joutunut käymään vankilassa valitettavasti, että niin kuin rippikoulunkin. Että mm -hmm. Peruskoulun suoritin loppuun suolla ja rippikoulun Helsingin keskusvankilassa ja lukio Riihimäen vankilassa. että Siinä mun koulut sitten on ollut. No siellä oli aikaa lukea. No joo, kyllä tota, vankilassa varsinkin se on suljetulla osastolla, niin Voisiko sanoa parhaimmillaan vai pahimmillaan, niin 23 tuntia on aikaa olla kopissa, että se tunnin ulkoilu sitten rikkoo sitä. Mutta mä kun tulin uskoon 2007, niin mä jouduin semmoiselle suljetulle osastolle ja se oli itse asiassa aika hyvä juttu, että mä sain tutkia raamattuja ja sanaa ja kaikkea hengellistä kirjallisuutta niin kuin ahmimalla siinä, että oli aikaa. Ei ollut sellikaveria eikä mitään. ainoa toiminta oli ulkoilu. Että ainakaan sitten siitä kiinni. Kun ihmiset valittaa, että ei ole aikaa lukea, niin mulla oli kyllä yllin kylli. Joo. Vankiloissa vierailee näitä vankilan lähettiä, hengellisen hengellisen työntekijöitä. Niin Joo. Tapasitko sä heitä? Kyllä mä kirkossa tein heidän kanssa tuttavuutta. Että mulla aluksi oli semmoinen osasto, millä mä olin, että sieltä ei päässyt kirkkoon että mut siirrettiin 2006 vuoden lopulla Kakolasta Riihimäkeen mä olin sinne niin sanotulle punkkeriosastolle, mistä ei pääse kirkkoon vaikka haluaisi. Se on sinänsä jännä juttu, kun ennen vanhaa vankilaisa puhutaan vanhan liiton ajasta, niin oli pakko että jos et mennyt sunnuntaina kirkkoon, joudut rundiin eli järjestykseen. Nykyään osastoja, mistä ei pääse kirkkoon, vaikka haluaisi. No, kuitenkin sitten käyttäydyn siinä ihan, minkä pystyin, ja sitten keväällä 2007 pääsin semmoiselle normaali suljetulle osastolle, mistä pääsin sitten kirkkoon. Mä rupesin käymään joka sunnuntai. Ja siitä se lähti sitten se prosessi. Eli tota, voin nimetä semmoisen tosi kovan Grand Old Manin niin kuin Antti Sainio, joka teki muun vaikutuksen tulemalla kahdeksanvuotispäivänä päivänä ja teki pitämään tilaisuutta. Että se kyllä kolahti ihan niin kuin ekana. Aloin miettimään näitä asioita tosissaan, ja mikä johti sitten siihen, että kamelin serkä naksahti sitten marraskuussa 2007. Että oli siellä muitakin, Pertti Hottinen ja Ilmari Kauppinen, haitarisoittaja ja, ja tota, sillä lailla. Ja paljon muitakin siviilistä kävi siellä julistajia. Ei sulla ollut semmoista pelkoa, kun monet ajattelee, että mitä kaverit sanoo, jos mä tuun uskoon, niin ei sulla ollut semmoista pelkoa. No se on tämä ihmispelko, mutta niin kuin, jos nyt ajatellaan, että linnassa joku miettii, että maine menee, kun tulee uskoon. Mikä maine? Mä olin huumekauppias ja murhamies. Ja eipä siitä... Tittelistä en ole vieläkään ole päässyt, mutta tota, en ole kuitenkaan enää se sama mies, mitä silloin olin. Mikä maini, jos on narkomaani ja rikollinen, niin jos nyt ruhtuu sitten rehelliseksi kristityksi, niin eikö se nyt ole parempi vaihtoehto? Mutta niinhän se on täällä sivilin puolellakin, että ihmiset pelkäävät, mitä toiset sanoo. Mutta sittenhän mä vasta idiootti olisin ollut. Mä monelle selitin silloin alkuvuosina tätä, että kun ne kävi vaan tapaamassa ja ihmettelivät tätä miten sä oot voinut niin kun kilahtaa tuolla lailla, että sä oot tullut uskoon. Mutta miettikää nyt itse, että jos kaikki valtias, kaikki tietävä Jumala kutsuu mua työtoverikseen ja mä kieltäydyn, niin silloinhan vasta puupää olisi. Että kyllä siihen kutsuun pitää vastata. Ja jokaisella, tiedetään, niin tiedetään, tulee se etsikkoaika ja se oli mun, mun, aikaa, se syksy 2007. Oliko se syntinen mies? No, Vai kyllä, helvettiä tai kuolemaa? No se tota, just oli tämä kynnyskysymys siinä, että tuli niin valtava synnin tunto, kun mä tajusin, että mihin mä oon matkalla. Mä olin ampunut kolme miestä, myynyt satoja terveisiä satoja ehkä tuhansia kiloja huumeita 20 vuoden aikana, tehnyt vaikka mitä. Oli helpompi luetella ne rikokset, mihin mä en ollut syyllistynyt, kuin mitä mä oon tehnyt. Mä tajusin, kun mä katsoin itseäni niin peiliin siellä sel seinällä, että ja niin kuin olisi lamppu laittu päälle, että sä oot matkalla helvettiin, jos ei mikään muutu. Ja... Kyllä, mä oon sakkia pelannut 50 vuotta, niin ei siinä ollut kuin yksi irto, minkä voi tehdä. Ja... Olin käynyt siinä koko kesä ja syksyn kirkossa ja kyllä mä muistin, mitä nämä antitso muut oli siellä puhunut. Ja... Ei siinä jäänyt kuin yksi vaihtoehto, polville ja kädet ristiin. Ja armoa kerjäämään. Ja se tuli. Oliko se tunnekokemus? No, oli se varmaan sitäkin, mutta ennen kaikkea se on tahto, tahtotila. Että Mä oon tässä nyt seurannut tätä kenttää, niin mun mielestä semmoinen pelkkä tunneperäinen ratkaisu, niin valitettavasti usein se ei kestä sitten kovin kauan. Jeesus on kysyä, että mitä tahdot, että minä sinulle tekisin. Että kyllä tämä on niin tahtotila, että haluaa, tuntu sitten miltä vaan, niin haluaa seurata Kristusta loppuun asti. Et mullakin kun sanottiin tuolla Kuopion vankilassa, että voisiko mä vähän tuoda kamaa, kun, ei mua tarkasteta enää, kun, nyt, kun mä niin rehellinen, niin mä sit, muuten voisin tuoda, mutta kun se on laitonta, enkä mä tee enää mitään laitonta. Sitten oli, että no, jos he pakottaa. Mä sit, no, ei mua voi pakottaa, että no, mitäs jos kuula tulee päähän. Mä sit, no, laittakaa osoite, missä se tulee, niin mä käyn hakemassa, että, mutta en mä mitään kamaa rupea roudaamaan. Et niin kuin, kyllä mä oon, tota, valmis katsoa tämän pelin loppuun asti, ja mä tiedän, että lopulta mulle käy hyvin. Hmm. Mitä sulle sana armo merkitsee? No se on kyllä niin, en mä tiedä käsitänkö mä sitä itsekään, mutta sen mä tiedän, että suurin osa maailmasta ei sitä käsitä, kun sehän on ilmanen ja tota, semmoinen, niin ansaitsematon juttu, että ei sitä, kun ei tarvitse suorittaa ilmainen lahja, jonka Jeesus on hoitanut jo silloin 2000 vuotta sitten meille kaikille. Että tuota, sitä on vaikea käsittää, selittää että, ja pukea sanoiksi, että tarttumalla siihen, niin taustasta huolimatta, niin päästään perille. Ja sitähän se ihmisjärki ei niin ymmärrä, että ei tarvitse tehdä mitään, että voi niin ilmaiseksi saada kaikki anteeksi ja jatkaa aloittaa alusta, niin sitä niin ei moni ymmärrä. Niin kuin munkin kohdalla moni tuomitsee, että ei tuommoisia temppuja voi saada anteeksi, mutta mä oon sanonut monta kertaa niinkin, että Jopa Norjan joukkosurmaaja ja Breivik, jos hän katuisi ja tekisi parannuksen, niin hänkin pelastuisi. Ei se ole siitä kiinni, montako on tappanut, vaan onko tappanut ketään, vai en yhtään mitään. Että Armo on se, joka pelastaa ja Jeesus on se takuumies. Oli pieni synti tai suuri synti? Niin. niin se. Ei Jumala erottele syntejä Ei. eikä ihmisiä. Hän vihaa syntiä, mutta rakastaa syntistä. Jos sä ajattelet ittees ennen uskoontuloa, niin onko sun persoonallisuus muuttunut tai oletko sä löytänyt... Sen laurin, mikä Jumala on tarkoittanut elämään tätä elämää. Kyllä, sehän oli se jengijohtaja ja se huumekauppias ja valitettavasti murhamieskin, niin sehän oli rooli, mitä pidettiin yllä niillä liiveillä ja jengeillä ja kokainin ja amfetamiinin kiskumisella. Se oli rooli ja kaikki. Ja mä esitin, katso. ei semmoisia kovia jätkiä olekaan, vaan kahdenlaisia miehiä. On pehmeitä ja sitten on erittäin pehmeitä. Ja nyt mä oon aika erittäin pehmeä, mä itken helposti. Ja mä oon monta kertaa sanonutkin, että nyt mä oon se late, Herra on mut tarkoittanut. Että mä oon niin rakastava aviomies ja tämmöinen. Ja, ja tuota, sit mä saan tehdä tämmöistä työtä vielä, että mä saan kertoa ihmisille, mihin mun toivo perustuu. Ja se on niin kuin hienoa, että sitten kun tämä on niin lahjaa, niin tämä on niin kuin jotenkin käsittämätöntä, että tämmöistä voi käydä. Hmm. Kun sä tulit uskoon ja sä aloit lukea raamattua, niin mistä sä aloitit ja mitä sä sieltä löysit? No, Minulla on tuo kirja tuossa nyt levällään ja kyllä yksi semmoinen oli, kun mä silloin kamapäissä niin kävin kaikki läpi aikanaan 90-luvulla noin tarot, kortit ja horoskoopit ja vaikka mitkä. Mutta sitten kun mä niitä tutkin, niin en mä niistä löytänyt mitään järkeä. Ne ensin näyttää, niinku, mutta sen mä sanon, että joku jookakin, niin kun puhutaan, että kristillinen jooka niin ei semmoista okkaa. Ne on kaikki harhaoppea eikä niitä kannata harrastaa, mutta kuitenkin sen verran tuohon alkuun liittyy tämä numerologia mulla, että kun joka paikassa, häissä ja rippijuulissa ja hautaissa, luetaan tämä paimen psalmi 23. Niin mä heti katsoin raamatusta, että mikäköhän on psalmi 32. Ja jos mä katson tästä, vaimon nämä lasitkin näin ei näytä niin pahalta. Niin tämä kolahti mulle siinä alussa heti. Tätä mä oon pitänyt semmoisena niin ohjenuorona. Ja usein kun käyn julistamassakin, niin luen tästä otteita. Psalmi 32, synnin tunnustus ja anteeksi anto. Daavidin mietepsalmi, autuassa, jonka rikos on annettu anteeksi, jonka synti on peitetty. Autuassa tarkoittaa siis taivaaseen kelpaavaa. Autuassa ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojaan ja jonka hengessä ole vilppiä. Eli tiedetäänhän me jokainen, että onko me hengessä vilppiä vai ei. Ja ainakin Herra tietää, että ihan turha yrittää niin kuin kierroilla. Ja sitten tässä vielä tämä jää 5, että minä tunnustin sinulle syntini, enkä peittänyt syyllisyyttäni. Minä sanoin, minä tunnustan herralle rikkomukseni ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Tämä on niin kuin, just niin kuin mulle tehty tuo psalmi, että siinä puhutaan siitäkin, että kun, kun vaikeni synnistä nyötä, päivä oli käte raskana mun päällä ja kaikkea nesti kuivuiko kesähelteessä. Mulla oli tämmöistä. 15 vuotta, että mun eka henkirikos oli vuonna 1992 ja 2007 tulin uskoon, niin se 15 vuotta siinä välillä, niin mä näin tämän tästä hirveitä painajaisia näistä teoista, ja missä ammuttiin ja lyötiin puukolla. Usein mä kuolin niissä unissa ja heräsin siihen, että kun mä kuolin mä oon vankilassa, että mä kuollutkaan ja tämmöisiä. Ja, ja aika jännä juttu, kun joku väittää, että ei mitään henkimaailmaa ole olemassa eikä tämmöistä. No, eka asia, minkä mä huomasin, että on muuttunut kun mä tulin uskoon. Niin nämä painajaiset jäi siihen. Mä en oo sen. nyt on mennyt toiset 15 vuotta, enkä mä ole kertaakaan nähnyt mitään unta näistä rikoksista. No, viimeksi tänään jossain pikkulehdessä, kun mä oon mennyt sunnuntaina niin oli joku juttu, missä mainittiin kolmoismurhaaja, mutta niin en mä enää ole semmoinen. Ja, ja tota, vaikkei sekulaari media ja tämmöinen niitä unohda, mutta herralta mä tiedän, että mä oon saanut ne anteeksi. Aivan. Miten kauan sä ollut vapaudessa nyt? Nyt tulee 2023 ensimmäinen kuudetta tulee tasan kolme vuotta ja se on elinkautisen tuo olen osuus. Sitten se on niinku suoritettu, niin mun mielestä voisi pulinatkin lopettaa. Aivan. Mm. Että mä, en, mä en ole kato säätämässä näitä lakeja, ne on ihan eri mieltä kuin säätää. en mä voi sille mitään, että Suomessa elinkautinen annetaan elinkautisena, eikä siinä ole ylärajaa. Mm -hmm. Mutta käytännössä vapautetaan 12-20. Aivan, no, joo. Joo. Sitten sulla on, kun sä oot päässyt vapaaksi, niin no. tapahtunut ihan tämmöinen mukava asia. Oot löytänyt rinnalle naisen, Mian. No. Mitä Miia on tuonut sun elämään? No ensinnäkin voin sanoa, että mä en tiedä kumpi nyt löysi kumman, kun kai se ihan kohtaloa oli taivaassa kirjoitettu. Kun mä menin ekaa kertaa elämässäni Lempälän ideaparkkiin hölmistelemään isoa kauppaa. Ja, eli tämä oli periaatteessa Toivo Sukarin vika koko juttu. Uh -huh. Niin, se on se rakennuttanut. Niin, niin, Mä menin sellaisessa muutipaariin ja siellä oli joku hyvännäköinen blondi istuu eikä muita asiakkaita. Mä menin toiseen pöytään ja hän rupeaa sitten, en mä nyt huutelemaan, mutta sille korottaa ääntä ja kysyä, että onko mä se johassa. Ja mä sitten, kun hän on vankilan lähti hommissa ollut, mutta ei ole tavattu aikaisemmin. Mä sitten Vastasin, että olen ja, ja tota, sitten juteltiin ja vaihdettiin numeroita, kun oli tarkoitus, että hän tulisi tuohon Muniaalin ekkrimnelselmaa vieraaksi Radio Daylle. No sitten meillä oli aika pian seuraava treffi, ja me halattiin ja sitten se oli siinä. Ja tota, kyllä Mia on tuonut mun elämään, se on ollut se kirsikka siihen kakun päälle, että et, tota, en mä tiedä en mä nyt usko, että mä olisin mitään vakavampaa tehnyt, mutta olisin voinut ruveta juomaan tai jotain ilman Miiaa, että kun vähän addikti joka paikassa asiassa, niin nyt meidän arki on semmoista seesteistä, että aamulla ylössä touhutaan, mitä touhutaan, mihin tekee töitä ja mä kirjoitan ja luen ja välillä katson vähän YouTubesta snookeria ja sitten tuota, mennään ajoissa nukkumaan. Ja kierretään näitä paikkoja, että niinku en mä ikinä uskonut, että tota voi vielä näin vanhana rakastua näin tulisesti. Aivan. Sulla ei ole omia lapsia, mutta Mialla on lapsia ja lastenlapsia. Niin, niin mitä tämä perheyhteys on antanut sulle? No joo, alussahan se oli vähän kinkkinen tilanne, kun ei... Tota ei nyt joka päivä me kolmoismurhaajan kanssa kihloihin, mutta nyt kun on pahimmat karikot selvitetty, niin onhan se, onhan ne, kun ne tulee ne alle kouluikäiset tai kouluikäiset pirpanat meille kylään, niin mä aina sanonkin, että pyörämysky tuli, mä yritän vähän varoa sohvaa ja säkkituolia, niin ne kun ei välitä mistään, mutta ne on lapsia, niin mulle on vähän outoa, kun mä oikein ikinä ollut lasten kanssa, että ja omia lapsia mulla ei tosiaan ole, että mä en tiedä, mikä siinä on? Mä oon ite tulkinut niin, että itse Herra sääti se niin, että mä en saa lapsia, koska mä oisin tosi huono isä koko ajan linnassa. Niin, koska mun mielestä välttämättä biologinen isä ei ole se todellinen isä, jos ei se kasvata myös. Et isän kuuluu myös kasvattaa. Onneksi Herra tekee sen kyllä usein sitten, jos ei muut sitä tee, mutta siihenkin pitää suostua. Et tota, ja sitten on mulla velipojalla, mulla on viisi vuotta nuorempi veli, niin hänellä on pari lasta. Et silloin on geenit jatkunut meidän suvussa, mutta mulla ei tosiaan ole. Ja, tuskin nyt enää tuleekaan sitten. Niinpä. Tota, ehtikö sun äiti kuulla ja nähdä, kun sä teit parannuksen ja tuli tusko? Valitettavasti hän kuoli. Hänellä oli yksi paha, pahe paha elämässä. Tupakka. Ja tota, hän siihen tavallaan kuoli, että tuli keuhkosyöpä, mikä levisi tuonne ja aivoihin. hänet kyllä leikattiin, mutta ei selvinnyt sitten lopulta. Ja hän kuoli syöpään 2004. Ja tuota, siitä on kiitollinen viranomaiselle, että vaikka olin tuomio alussa ja statuksella vaarallinen sun muuta, niin käyttivät mua kuitenkin sairaalassa tapaamassa häntä vielä päivää ennen kuin hän kuoli. Sain hyvästellä pääsimme hautajaisinkin raskaasti saatettuna, mutta kuitenkin sain olla paikalla. Ja tosiaan hän ei käydä mutta mä oon ihan varma, että hän jotenkin tietää tämän tilanteen nyt. Ja jälleen näkemisen toivossa aina Niinpä. No entäs nämä sun entiset kaverit, niin pidätkö heihin kehenkään yhteyttä? Joo, mulla on semmoinen politiikka siinä, että ne ketkä nyt on ihmisiksi ja noin ja eivät pilkkaa sun muuta, niin kyllä mä pidän ja on tuossa niinku mun ihan sitä niitä mun NBK-jengiläisiäkin ovat lusineet pitkän kakuja, nyt tekevät ihan normaalisti normaalia työtä ja ovat tehneet niinku ryhtiliikkeen. Se on vaan niin, että pitää näköjään elää sitten tuonne yli 50 ennen niin kuin se järki tulee. Mutta valitettavasti Suomessakin, jos mies on ollut kerrankin vankilassa, niin oletettu keski on vain 47 vuotta, että kerkeekö näkee se 50. Niin siinä se on, että se on niin rankkaa elämää. Mutta kyllä, mulla paljon on ystäviä siellä edellisessäkin elämässä, mitä jäänyt. Kun mähän niin tosiaan selvitin vaan omat se, niin kun mä tulin uskoa, että enkä toista. Sekin perustuu raamattuun. Sanalaskutuksen 25 ja 9 sanoo, että riitele oma riitasi vastapuolisi kanssa, mutta toisen salaisuutta älä ilmaise. Niin, varmasti moni niin. pelkäs, että sä vasikoitsit. Niin. Joo. Niinhän ne vähän pelkäs, mutta kun puuttuu semmoinen geeni, ei osaa. Niin kuin, mm. tota, <t antenna> mitä se mulle kuuluu toisten asiat? Aivan. Mä tiedän, että sä harrastat painonnostoa. Kerro Voimanosto. Voimannosto, mitä niin. ero siinä on? Painonnosto on se, mistä työnnetään tuonne pään päälle. Aha. Se tempasu ja. ja. sitten tämä työntö ensin rinnalle ja tosta. tuosta. Voimannostossa on jalkakyykky, penkkipunnerus ja maastonosto. Ihan kaksi eri lajia, mutta niin kuitenkin. No, mitä se sulle antaa? No, kyllä se antaa sen, että mä muuta jaksaisi treenata ollenkaan. Mä, noin kilpailut, mä käyn kilpailuissa, niin sit mulla on joku motivaatio treenata. Nytkin mä oon tämmönen vähän tukevassa kunnossa, mutta jos mä en kävis ollenkaan salilla ja söisin samaa mallia, niin sitten mä vastaan lihava oisinkin. Miten sä oot pärjännyt? No, 50-sarjassa mä oon, Mulla on kolme SM-pronssia, kaksi sm hopeaa ja viime vuonna tuli kultaakin. Että, et tota, joo, mä käyn yhä arvokisatkin. Mä olin Euroopasta löytynyt kuusi vahvempaa. Mä olin EM7 ja en ollut viimeinen niin tavoite oli, että norjalainen Uwe Fosse-niminen kaveri jäi kahdeksanneksi. Sanoi mm -hmm. Sano mulle <coughs> palkintoja että you are too strong. <tos> <tos> Kyllä, <tos> joo. <tos> no mitäs teidän arkeen kuuluu niin hengellisessä rintamassa? Mitä te... <coughs> Kyllä me niinku siinähän, vaikka mun pitäisi perheen päänä periaatteessa olla se hengellinen johtaja, Dalai Kama vai mikä se on, mutta niin tota, Kyllä Miia usein on aloitteen tekijä, että, että rukoillaan ja näin. Ja totta kai mä suostun heti, kun mä oon jossain somessa tai muuta, niin sitten puhelimet pois. Ja... Kyllä me ollaan välillä ihan polvillaankin, ei niin paljon kuin pitäisi, mutta otetaan tosissaan tämä homma. Kyllä me... Ja kumpikin lukee sitten tahollaan. Mulla on päivittäisessä luvussa sellainen kirja nyt kahdeksatta vuotta, kun se on Roseneuksen elämänleipää. Mun Aha, siinä on, siinä on joka päivälle aina? Niin. Joo. Ja totta, mun mielestä siinä on hyvin selitetty nämä asiat. tai mutta kuitenkin. Joo, sua kutsutaan varmasti eri seurakuntiin. Te kuulutte vapaaseurakuntaan Joo. Tampereella, niin käyttekö te sitten muissakin herätysliikkeissä puhumassa? No sanotaanko mm. näin, että mä menen minne vaan, mihin kutsutaan, jos päästään palkkiosta ja sopuu ja aikataulut sopii, niin kyllä mä menen minne vaan. Ja no tosin ei nyt mikään disko eikä pupi lähe. Me oltiin tuon edesmenneen Pekka Matilaisen kanssa niin vapaa-ajattelijoiden illassa Tampereen keskustassa. Eihän ne ole mitään vapaa-ajattelijoita. Mitä enemmän ne ottaa kaljaa, niin sen pienemmäksi niitä ajatukset käy. Niin tota, se oli pettymys mulle. No halusko ne teidän kertovan Joo, siellä ne, kyllä. Ne päästiin niille todistamaan, mutta eihän Eihän ne mitään usko, kun ne on vapaa-ajattelijoita. No miksi ne oli kutsunut teitä? En tiedä. Ne, <laughs> haluat, ne youtube siitä, mutta... Joo, niin, tota, niin, niin, kyllä me... On tullut tuollaisia yhteisiäkin keikkoja, että... Mia puhuu ensin siinä vähän ja sitten Mia usein palvelee naisia rukouspalvelussa ja muutenkin. Sitten sulla on ihan säännöllinen ohjelma tuolla Radio Days, Ex Criminals. Joo, Ali Niemelen kanssa tehdään semmoista. Yli kolme vuotta ollaan nyt tehty. Ja... Mä en tiedä, kun Ali sanoi, että hän on saanut muutakin palautetta, mutta kun mä en ole saanut kuin hyvää palautetta. Jaa. Että, että, kyllä niin kuin me, puhutaan päälle ja keskeytetään ja toinen kysyy jotain, niin ennen kuin järsehtii vastaamaan, niin toinen kysyy jonkun toisen kysymyksen. Milloin se tulee ulos? Se tulee aina tiistaisin 22.05 ja Uusinta on torstaina yönä yhdeltä ja sunnuntaisin 16.05, muistaakseni. Joo. Soitatteko te musiikkia siinä vai? Se on 20 minuuttia ja yksi laulu tai kappale ja sitten 20 minuuttia. Mm -hmm. No mitä unelmia sulla on tulevaisuuteen? No, tämä on aika törkeä. Mä haluaisin s Aha, joo. No niin. <hät> Saa unelmoita. <laughs> joskus meidän unelmat toteutuu, joskus ei. Niin. Mutta kuule, kerran tämä meidän elämä päättyy jokaisen kohdalla. Hmm. Millä perusteella sä aiot kerran mennä taivaaseen? Sillä, että mä oon turvannut Jeesukseen. kukaan meidän parhaimmatkaan teot ei sinne vie. Ja tota, eivätkä pahimmat pääsyä, että se on ainoastaan armosta. Sen, mitä, mitä mä nyt raamatusta on ymmärtänyt, niin sen perusteella, että Jeesus on kuollut munkin puolesta, sinun ja kaikkien, sen perusteella. Minkälaista on taivaassa? Ai ai, siitä ei raamattukaan paljon kerran, mutta tota, helvetistä kertoo sen verran, että mä en ainakaan halua kokeilla sitä vaihtoehtoa. Että, et siellä on niin kun, ei siellä ole yötä eikä päivää ja eikä valoa tarvita, kun Herra itse on ilmeisesti jotain siitä. Jumala on lampuna siellä ja karitsan kirkkaus ja on kaikkia jalokiviä, portin ja, ja tota, en mä usko, sinnehän, sinnehän ei tule murhetta valitusta eikä minkäänlaista vajaa. Periaatteessa sinne ei tule mitään negatiivista. Aika jännä paikka se tulee olemaan sitten, että ja sitten kun se on ikuinen tila, eihän ihminen ymmärrä ikuista, että mitä se tarkoittaa. Mutta sinne ollaan laite matkalla. Kyllä. Kiitos tästä tapaamisesta. Meidän aika päättynyt. Okei. Okay sinne olemme matkalla taivaaseen. Toivottavasti sinäkin olet matkalla sinne. Kiitos tästä tapaamisesta koputusohjelmassa. Ruudussa näet tavan, millä voit tukea TV7 ja koputusohjelmaa. Nähdään taas. Hei hei.